Finlaysonin tehdas perustettiin vuonna 1820, kun skotlantilainen liikemies James Finlayson saapui Tampereelle. Tampereella asui tuolloin vajaa 1000 asukasta ja se muistutti pientä maalaiskylää. James Finlaysonin alkuperäisenä liikeideana oli perustaa kehruukoneita valmistava yritys, mutta konkurssin myötä hän aloitti itse langan kehruun ja näin Suomen tekstiiliteollisuus sai alkunsa. Finlaysonin tehtaan raaka-aineena oli puuvilla, joka ei kasva täällä pohjoisessa. Puuvilla saatiin 1800-luvulla pääasiassa USA:sta Liverpoolin puuvillamarkkinoiden kautta tänne Tampereelle. James Finlayson ei itse ollut kuitenkaan kovin lahjakas liikemies, ja hän myi tehtaan eteenpäin pietarilaisille liikemiehille vuonna 1836. Näiden uusien omistajien myötä tehdas alkoi kasvaa. Tamperetta, tehtaiden kaupunkia, verrattiin jo varhain Englannin Manchesteriin, joka on tekstiiliteollisuudesta tunnettu. Tampereen kaupunki on kasvanut Finlaysonin tehtaan kainalossa, ja tehtaan merkitys paitsi kaupungin, myös koko yhteiskunnan kehitykseen oli suuri. James Finlaysonin aikaisia rakennuksia ei ole enää jäljellä. Vanhin tehdasalueelta löytyvä rakennus on kuusivuoninkinen, joka valmistui vuonna 1837. Nimellä onkin aika hauska tausta. Ruotsinkielisestä våning-sanasta, joka tarkoittaa kerrosta, väännettiin våningi ja näin kuusikerroksinen rakennus sai lempinimensä. Kaikki työvaiheet aina raakapuuvillasta valmiiseen lankaan asti tehtiin ensin kuusivuoninkisessa ja rakennuksen kaikki kuusi kerrosta olivat hyötykäytössä. Kun tehdasalue laajeni, myös työvaiheet puuvillan käsittelystä valmiiseen tuotteeseen asti siirtyivät sitten muihin rakennuksiin. Viimeisimmät suuret tehdasrakennukset valmistuivat alueelle 1960-luvulla. Tehtaan sisäpiha on nykyisin nimeltään Väinö Linnan aukio. Kirjailija Väinö Linna työskenteli Finlaysonin tehtaalla 1900-luvun puolivälissä ja lieneekin yksi tehtaan tunnetuimpia työntekijöitä. Tähän aukiolle näkyy myös tehtaan kaunis torni, joka toimi aikoinaan rappu- ja käymälätornina täällä tehtaalla. Nykyiseen korkeuteensa torni kohosi tulipalovaarojen takia. Puuvilla oli erittäin tulenarkaa materiaalia ja tehtaan historiassa sattuikin lukuisia tuhoisia tulipaloja. 1890-luvulla täällä tehtaalla otettiin käyttöön Suomen ensimmäinen sprinkler-sammutusjärjestelmä. Tornia on käytetty myös ilmavalvontaan toisen maailmansodan aikana, josta merkkinä siellä on edelleen nähtävissä tuo musta lieriö. Aikoinaan torni toimi myös tehtaalaisten tupakkapaikkana. Tupakointihan oli tehtaalla tulipalovaarojen takia kielletty, mutta salatupakointi oli kyllä varsin yleistä. Aukion laidalla sijaitsee nykyisin myös muun muassa Työväenmuseo-verstas. Se on avoinna tiistaista sunnuntaihin kello 11-18 ja sinne on aina vapaa pääsy. Tervetuloa tutustumaan!